Siinäpäs olisi. Maanantain iltapalaa. 6 tsipaletta herkkujen herkkuja Kemeristä. Tosin ei nämä kaikki 6 nyt ehkä ihan kumminkaan Gualepille ole, että tässä on 6 henkilön iltapalaa. Meikäläisen kiekko on tässä päällimmäisenä. Ja tämähän on Hottex-Mex. Hottex-Mex-kiekko. Tää on semmoinen toimiva plätty. Ja sitten tuolla noita muita pizzoja mitä on, niin siellä on kebabia ja salaamia ja mitäpä lie kaikkee onkaan. Ja minä kun rupesin maksamaan näitä, niin tossa nuorehko miehen alku kassalla oli ja hän sitten jotenkin vähän kämmäsi tuossa kassakoneen kanssa ja mä rupesin katsomaan, että jaha, jotain päälle niin kuin 9000 euroa olisi tullut maksamaan nämä pizzat, niin tuumasin vaan siinä, että en ihan kerralla meinannut ostaa kumminkaan vuoden 2014 pizzoja tässä nyt, että tällä lailla. Jaha, siinä meni mulle poliisit, katsoivat tänne päin, mitä se gale siellä kuvailee. Varmaan tunnistivat minut ihan varmasti. Kyllä, mutta tämmöset plätyt tällä kertaa Kemeristä. Kemer, Kemer.